on sellainen elin, soimaa se saa vaikka mimmosen pelin. Tarvi ei alakeita, paina vain palakeita soittimen sen, kuin hyväilen. Elekeilläs ilmaiset rakkauden teon, mulle kuin selvänä viestinä se on. Tehdäänkö siis Peti vaikkapa nyt heti, sua en saa nyt vastustaa. Ja työnnä kännykkä hanuriin ja viihdytä mua, operaattoriin saattaisi innostua. Työnnä kännykkä hanuriin ja sättäile mua, taho mahtava värinäsi